Saibul kertoo vitsin. Nyt on tilanne, henki ohi. No niin, kerros vitsi. Noniin. Oli humpparumpali ja jatsurumpali. Tapas kadulla. Ei nyt tää sanonut siellä. Poljotteli vaan toisia vähän aikaa ja sitten jatsurumpali kysyi sen humpparumpali, että kässäänsä. Humpparumpali siinä vähän aikaa muutteli päätä ja mones vastaan, en kässää. No vittu hyvä. Paljon sitä korjataan. Kiitos.